No niin, ja nyt heti verekseltä sitten video tästä meidän kortteerista. 32. kerros, ja tämä on pikkusen pienempi kuin mitä aikaisemmas vierailus, mutta huikkiat on näköalat täältäkin. Tässä on niinku vaatehuone ja täällä on sitten kylppäri, joka on tämäkin ihan hulppian kokoinen. Täällä on ammeet ja pelit ja pensselit. Mutta tällainen kortteeri nyt tällä kertaa, ja täällä on kahvivehkeet ja tää oli tosiaan niin, että 18. kerrokseen tultiin niin kuin check-inniin ja sitten siitä vielä muutama kerros ylähäppäin, eli 32. kerros on tämä. Siellä meni myös SkyTraini hissuksensa. Mutta nyt pitää keritä toilettiin.